Janne Tavi, tänään 1+1 ja tällä kaudella 5+12 ja pari kolme hyvää paikkaa vielä tälle illalle. Oletko iltapuhteeseesi tyytyväinen? No, täytyy olla joukkojen puolesta tyytyväinen. Et 3 pistettä JYPiltä, niin se ei ole mitään ihan niinku tavallista herkkua. Että pelattiin tosi hyvin tänään ja oli aika ehjä 60, mitä saatiin aikaiseksi. Olet pelannut yli 200 liigapeliä ja saanut yhteensä 14 minuuttia jäähyjä. Mitä se kertoo miehestä? No, en mä tiedä mitä se miehestä kertoo, mutta en mä nyt hirveästi mailalla ronkia tongi siellä niin, että yritän laittaa jalkaa liikkeelle ja sitä kautta saada kiekko itselle. Pelasit aikaisemmat liigakaudet Lahdessa ja nyt ensimmäinen kausi Lappeenrannassa. Kuinka kiekkokulttuuri eroaa Lahden ja Lappeenrannan välillä? No, Lappeenrannassa on ehkä vähän, vähän ehkä fanaattisempaa mitä Lahdessa. Että olisiko se, että Lahti on kuitenkin pikkasen isompi kaupunki, niin siellä nyt ei kaikki välttämättä niin. Mutta kyllä täällä niinku tuntee sen, että koko kylä tai kaupunki on takana siinä, niin että varmaankin siinä se ero. Sitten vielä tämmöinen ajankohtainen kysymys. Kuinka aiot viettää joulun ja kuuluuko joulunviettoosi jotain perinteitä? No, perinteisesti vietetään joulu, että menen varmaan tuonne porukoille Helsinkiin ja ihan perinteisesti siinä vedetään joululounaat ja katsotaan saadaanko pukki käymään tänä vuonna ja availlaan lahjoja ja katsellaan sitten tuliko risuja vai jotain muuta. Kiitos haastattelusta.